hälytyskeskus antoi tehtäväksi mennä tonne Pormoon länsipuolelle ja ilmoittajan mukaan siellä on 150 kappaletta kuorma-autoja, jotka pitää mekkalaa, soittaa torviin sun muuta. Ja siellä on nyt tää viikonloppu semmonen Riverside Truck kokoontuminen, eli rekkoja pitäisi olla. On, niin on ainakin valot ja systeemit päällä. Tässä on näitä järkkäreitä. Moro. Täällä oli partio käynyt aikaisemmin. No nyt tuli sama ilmoitus, että torvia soitellaan. Ei ole soitettu täällä. Okei. Siellä on niukava ukasi, että avaimet lähtee ja ne saa vasta maanantaina takaisin. Jos me piipahdetaan sille. Piipahtakaa vaan. Aika makeen näköistä. Kattoo tonne eteen. Kun Las Vegasis me. Valot vilkkuu. Siellä oli suht paljon ihmisiä ja alkoholina siellä nautti ja pitivät hauskaa. Moro. Terve. Taas tuli ilmoitus, että täällä tööttäillä. Siellä erehty yhden kerran tööttää ja me mentiin välittömästi sille sanomaan. Okei. Okay. Ei ole mitään muuta, se oli toi yksi ainoa. Okay. Me ollaan kierretty kaikki, joka ikinen auto läpi. Ja no joo, ei tää kyllä mitään nyt pyörähtiin. Se on sitten, joku tykkää, että no myös mä vähän. Ei. Yritämme parhaan. Joo. Se on hyvä. Joo. Jees. Kiva. Jees. Moro. Vittua väki. Ei täällä kukaan soittanut torveja sama. Toi klassikko kama. Heti tuli. Se on vaan yksi, toi yksi. Yksi on vaan yksi kerran sama. Nyt lähti joltain avaan. Hyvä. Nää pitää järjestys. Pitää. Hienoja autoja. Oli. Ja asiallisesti aina. Oli. Se on kyllä. Ei täällä ole kuin se yksi, se tööttäis kerran ja ei täällä ole muita alueen saman tien tulee. Semmosta se on.